Kestääkö näin olla? Tartutaanko toinen vielä? Mä vedetään ne lopuksi tiukalla, pistä kypärä ensin. Kun sä tässä kun lupasin, niin maksaa. Lekka laittoi ketit tätä kuvaa sille, kun se oli liittopisteellä. Ja kävi jo ajan. Aha, just joo. Just paisvalttelua. Tiedän se pari ajaa. Ja sitten tästä lähtee virrat päälle. Tästä lähtee auto käyntiin. Ja tuolla on vaihekeppi, on se ykkönen eteen ja loput taakse. Sä ajat ykkösen, niin sitten taaksepäin tulee kakkonen. Vedä vähän reilummin, kun se on välivapaa. Niin nuo koko moottoripyörän lailla. Ja sitten kun tulet tuosta pois, niin toi liputtaa toi kaveri, niin käännät suoraan tänne reunaan tuolta ja kierrät tuolta noin tuolta. Tuosta vaan kääntyy tänne. Siellä on nyt ne moottoripyörämiehet, niin näyttäis muuten ristiin tuolla. Ajatettiin aikaisemmin pois tuolta tiekantaa. Kytkintä joka kerta. Joka kerta kun vaihtaa ylös ja alas, niin aina kytkintä. Oota vähän. Kyllä tällaisella ajelit. Ei loppu voima ihan. Ei loppu. Joo. Eikö mene vaihteet mukavasti? Menee napsulta aina. Tässä vaan toiminut vissiin toi nelonen. Aha. Siis ei näytä niinku tohon sitä vaihetta, niin oli välillä vähän sekaisin, että mikä vaihe se oli. Onneksi se nyt ei ole niin tarkka se. Ei. Kyllä jaksaa mennä. Oliko ollut niinku 4 tai 5? Niin ei. Antaa vähän kaasuun sää. Melkein se ihan. No se hieno peli. Paljon tässä täällä on? 105. Vähän nyt onnistuu. Tosi hyvä niinku ajettelu tällä. Ei ole niinku mitään pelkoa vaikka lapasesta. Joo, joo. Aina se, että kun luket 2,5 tonnia oma vastuun, niin vähän rauhoittuneen. Sillä oli muuten just sellainen tarkoituskin.